Morjesta. Se on mä täällä, elikkä Juho, ja nyt olisi aika mun ensimmäiselle arvostelulle. Elikkä se on Pokemon Yellow. Mennäpä kahtomaan. Pokemon Yellow, 1999 vuonna julkaistu peli, joka on uudempi versio 1996 vuonna julkaistusta Pokemon Redistä ja Pokemon Bluesta. Nyt on kulunut vuosia näiden pelien julkaisusta ja sen huomaa nykyisistä grafiikoista, koska pelit ovat siirtyneet Nintendo Wiille ja Nintendo DS-konsoleille. Peli alkaa tuttuun tapaan professori Oakin selityksellä ja tiedonannolla, kuten nimen ja sukupuolen, ja juoni on kaikissa peleissä suunnilleen sama. Heräät omasta talosta ja sinun on lähdettävä käymään professorin luona, jossa hän antaa sinulle ensimmäisen Pokemonis, joka on apunasi koko pelin ajan. Ja täällä sijaitsee professorin talo, joka on tullut jo aiemmista peleistä kaikille selväksi. Kun menet tänne, siellä ei ole ketään. Palaat takaisin. Ja nyt kun minä tiedän asian, osaan mennä oikeaan paikkaan. Mutta kukapa ekaa kertaa pelävä ei osaisi mennä tänne, ja talosi yläpuolelle. Ja vasta kun menet pusikkoon, niin professori tulee. Ei, älä mennä sinne. Vitu hienoa. Sitten professori Oak pitää itseään jonkin sortin Pokemonina. Ja pusikosta ilmastyy kaikkien tuttava Pikachu, jonka hän nappaa vaan kylmästi Pokemon-palloa. Pokemon-pallo on paikka, jossa Pokemonia säilytetään. Pokemonissa on käytössä kivipaperisakset-menetelmä, eli on vesipokemoneja ja kaikkea mahdollisia Pokemoneja, aina joku voittaa toisen. Ja tässä on Pokemonin valinta, mutta Gary, tämän pelin vihollinen, työntää sinut pois ja nappaa Pokemonin. Ja tuolla Pokepallossa on EV, elikkä minun lemppari Pokemonini, joka olisi aika hyvä starteri omasta mielestäni. Mutta professori Oak käskee sinua tulemaan luoksensa ja antaa sinulle sen Pokemonin, joka me äsken nähtiin tuolla pusikossa, eli Pikachu. Ja nyt kun olet saanut Pikachun, voit antaa sen lempinimen, mutta suurin osa ei ikinä anna näissä vanhoissa peleissä. Ja nyt tuttuun tapaan rivaalisi, eli tässä tapauksessa Gary, haluaa ottaa sinua vastaan taistelun. Ja selitänpä nyt taistelun ominaisuuksista. Eli Pokemon taistelu on tämmöistä vuorottelutaistelua. Eli toinen iskee ensin ja toinen iskee ensin. Ja se, että kumpi iskee ensin, riippuu Pokemonin nopeudesta. Ja ensiksi on statusiskuja. Eli niin, tämä Growl vähentää EVn hyökkäysvoimaa. Ja tuo EVn Tail Wipe vähentää minun Pikachuni puolustusvoimaa. Ja tämä Thunder Shock on iskevä isku, joka on Electric-tyypin hyökkäys, joka tekee suunnilleen tuon verran. Ja voi aiheuttaa paralyysin, joka on taas status problem. Eli paralyysi saattaa estää hyökkäämästä. Ja niitä on muita, kuten myrkky saattaa estää. Eikö siis myrkky ei estä mitään, vaan myrkky vie HP:tä joka vuoro. Ja nyt, koska tuo EV oli tehnyt niin paljon Tail Wipea, mutta meni niin paljon enua, että normaalisti ei pitäisi mennä niin paljon. Ja nyt EV meni paralyysiin, mistä minä puhuin. Ja yleensä nämä ensimmäiset matsit voittaa, mutta todella huonolla turilla niitä ei voita. Joo. Elikkä tässä on Expat, eli Experiment Points, eli tämä on RPG-peli. Eli me kehitytään leveleissä ja näin poispäin. Ja silloin kun kehittyy, niin kaikki statsit kasvaa, eli attack kasvaa ja kaikki defenset kasvaa. Ja nyt me lähdemme seikkailuun pois kaupungista. Tässä tuleekin esille villi Pokemon, joka onkin Pidgey, joka on normaal lentotyypin Pokemon level 4. Ja tässä tulee taas esille se kivipaperisakset-menetelmä. Eli kun isken Thunder Shockilla Pidgeyin,
Se on super efektiivi, eli se tehoaa hyvin, ja siksi se häviääkin heti. Ja seuraavaksi esittelenkin Pokecenteria. Tässä se on. Täällä voi parantaa kaikki Pokemonisi, kun ne ovat haavoittuneet. Eli tämä on tärkein paikka koko pelissä. Ja siis tämä ideahan on siis just sama, että sitä, niin kuin sanoin, käytyy napata kaikki Pokemonit ja hoitaa kaikki kouluttajat ja hoitaa kaikki salit, jossa on tämmöisiä kovempia kouluttajia ja sitten tämä Pokemon Liiga, viimeinen haaste. Ja nyt esittelen teille Pokemarketin, eli on tämmönen paikka, että kun sä meet tänne ekan kerran, niin tää myyjä kutsuu sut tänne, ja se onko se palettaunista, ja niin sä tiedät Professori Oakia, ja täytyy viiä Professori Oakille joku parseli lähetys. Eli me ei heti päästä ostamaan, täältä voi ostaa kaikkea parannuskamaa ja tämmöstä, mutta mennään peliin huonoihin puoliin. Ensinnäkin villipokemonit alkaa vituttaa helkkarin nopeasti. Nimittäin kun koetat päästä pelissä eteenpäin, olet hyvässä kohdassa, niin aina joku helkkarin villipokemon on tulossa. Sitä varten on keksitty tavara nimeltä Repel. Repelejä on 3 voimakkuuksia. On pelkkä Repel, joka suojaa sua 100 askeleen ajan villipokemonilta. On Super Repel, joka suojaa sua 150 askeleen ajan. Ja on Max Repel, joka suojaa sua 250 askeleen ajan. Ja nyt toinen asia, mitään kuoleminen. Ilman hyvää strategiaa häviät varmasti. Ja kuvittelen, että menet tosi pitkälle ja sitten häviät. Ja mitäs käykään? Sä lähimme se Pokecenterissä. Siinä vaiheessa alkaa pikkusen potuttamaan. Elikkä itsessään erittäin hyvä peli. Suosittelen kaikille, jotka ovat ikinä pelanneet mitään Pokemonia. Jos ei löydy Game Boy Coloria, jolle tämä peli on tehty, niin se voi ladata netistä emulaattorille, jollakin tämäkin on kuvattu. Joo. Se on EV-soturi ja Pokemon Yellow-arvostelu. Ja arvosanaksi tämä saa 4/5. Kuittaan. Moro!